Sille yksi semmonen syntymäpäivän onnitteluvideo. Se meni ja nai semmosen hirveän alkoholistin jonkun lakiasia ja pienen. Se luuli mullekin laittaa, että haistakaa tämä vittu, nyt mä näin rahaa. Muutti Bostonia ja kaikkea. Herran Jumala, nyt se kerjää siellä kadulla ja kaikkea näin. Oli mun sihteerinä 22 vuotta. Nyt sillä on tyrä. Eikä se ole vitu vakuutukset ja korvasen tyräleikkauksia ja mitään. Mutta kun mä kuvaan tän kameran, mä liikun tän kameran kanssa tuotannoon. Sitten kun se päätyy tuohon se kamera, jos te kaikki voisitte sanoa Happy birthday, Miss Bitch. Treenataan. Happy birthday, Miss Bitch. Just. No mutta ajattele, se nuora täytti 50. Mä annoin sen Teneriffalla, kun se oli 21 V silloin. Kauan sitten. Mut kokeillaan. Voi vittu, mitä sammu? Mitä te vikiset? Ottakaa nämä bakteerit pois housuista. Tää brassijuttu ei toimi. Tää on meidän pöytä. Meidän bingopöytä tässä näin ja täällä on Claudia. Happy birthday, Miss Bitch! Hyvä. Sitten mä otan yhden somekuvan, Jouko. Yes. Tämmönen ihan lakisääteinen. Nyt huudatte kaikki bingo! Bingo! Vittu valtaista vituttaa. Meidän bingo sentään asiakkaita. Meillä joku vanha lepä veti sieltä kingipingoa. Yes. Sai tonnikalaa palkinnoksi. Noin. Yes. Ei. Veit sä kultainen koktailit niille? Onks ne Timo tarpeeksi pienet? Siis koktailit. Ole hyvä. Ole hyvä. Hyvät naiset ja herrat. Joo. Onko aika nyt? Tervetuloa siis Huukasruumin Drag Bingoon. Yes. Tällä bingolla aloitetaan, koska sillä se myös joskus lopetetaan. Hyvät naiset ja herrat, raikotaan aplodin Dei Pasille, joka viihdyttää meitä ainakin tänään.